täytyy yleisölle kertoa, että tämä koira on Lappeenrannassa ollut aikoinaan testissä karhulle. Ja karhun nähdessään se nousi 2 jalalle ja vaahto suusta lensi ja se lähti karhua kohti. Teki valehyökkäyksen. Sellainen mitä nyt ei ihan useasti näe. Nyt mielenkiinnolla odotetaan, kun peto vaihtuu, että mikä nyt on reaktio. Mutta karhun kanssa tämä oli kyllä enemmän kuin raju. Siis oli niin kuin tänne, ei niitä tuosta olisi toi autot, niin aina kuvaaja tulee. Selvä. No otetaan nyt sitten sekunti vielä, niin saadaan kuvaaja töihin. Siihen kivelle ekaksi. Sun selän takana. Voit kädellä näyttää vaikka sitä nytten. No kyllä se tulee itse siihen. Ja sitten eteenpäin. Pitkä liina! Pitkä liina! Liiku ite mukana, että se pysyy liina löysällä sitten varmasti. Hyvä, pyydä luokse vaan, niin tämä kyllä pelittää.